No niin, täällä sitä ollaan. Pöyrisjärven erämaahan. Juuri lähdettiin kävelemään ja Näkkälästä. Tällä kertaa en olekaan yksin, vaan 15 kaveria matkassa. Tuulee aika paljon täällä ja niin. Ei oo tässä GoProssa tuulisuojaa, niin voi vähän röhistä. Tänä iltana kävellään semmonen 1,5 kilometriä leiriin tuohon. 13 tuntia istuttiin autossa, niin tekee hyvää kävellä. Pikku huikonen tästä vertyy paikat. Näin. Kello on 7:30 hujakkoilla, kun lähdettiin parkkipaikalta. Ei muuta kuin tervetuloa mukaan. No niin, sinnehän se meikäläisen teltta tuli kun itsestään. Ja tähän Eteläpalloon järven rantaalla oli tää ensimmäinen leiri. Rappea kilometri käveltiin. Ja mitä se kello on tuossa? 20:11 on kello, 10 minuutin päästä laskee aurinko, niin oikein hyvää aikaa päästiin. Ei muuta kuin loput rojut sisään. No niin, meillä on ensimmäinen leiri saatu tänne Pöyrisjärvelle pystyyn ja kaikilla on teltat pystyssä ja kellokin on jo jonkun verran tässä ja ruvetaan vähitellen nukkumaan hommi. Se on kello 5:10, 7:10. Me on aamulla 6 aikaan lähdetty ajelemaan Jyväskylästä ja 13 tuntia aika lailla ajeltiin tosta. Näin. 1,5 kilometriä käveltiin suurin piirtein tänne. Tässä ollaan yö ja aamusta sitten jatketaan. Ei muuta kuin hyvää yötä. Aamupalaksi pari pussia Eloveinan kaurapuuroa, missä on omena, vadelman mustikka ja sitten tuoretta mustikkaa, kuivattua banaania, omenaa, kiiviä ja granolaa. Niin niillä sitä jaksaa. Käydäänpäs katsomaan, ketä meitä on tällä vaelluksella matkassa. Moikka, mä olen Leena. Joo, Mari. Kukas meillä täällä on? Hei, Laura täällä. Niin. Virseänä. Hei, Heta täällä. Hetaakin on mukana, meidän uusimpia oppilaita. Minä olen täällä mukana Katrin. Terve. Terve. Vedenhakuun. No niin, vettä sille pulssi. Sapelius konsonantti. Sapelius konsonantti. Joo. Täältä meillä löytyy sitten meidän opettaja Teemu. Kurkistusluukussa. Terve, mä oon Maija.
oon käynyt uimassa. Uimassa oot käynyt. Oliko kylmä vesi? No ei, se meni vähän nyt tarve edellä, koska makualusta vuoti. Okei. Menin sinne veteen sitten selvittelemään, että on missä siinä on reikä. Ja Aivan. löysin reiän, niin siinä samalla sitten Okei. loiskautti. Niin, nyt aamulla. Joo. Okei. Kuka olet? Kosken Pasi. Pasi on siinä. Pyhää Järvi ja terveisiä kaikille tutuille. Huomenta. Haluatko esittäytyä videolle, ketä meillä on mukana? Tiina. No niin, mukavaa, kun saatiin Tiinakin mukaan. Täällä meillä on vaelluksen johtaja. Mikä sinun nimi on? Joo, tosiaan minä olen Vili ja toimin tässä nyt tämmöisenä vetäjänä tällä retkellä täällä Pöyrisjärvellä. Toivotaan, että kaikki menee putkeen ja kaikilla on mukavaa. No niin, kyllä. Hyvin on lähtenyt ainakin käyntiin reissu. No kyllä se on. Jees, ja täällä meillä on sitten sinun Jussi on täällä matkassa. No niin, huomenta. Me on aamupalat syöty ja leirit purettu ja vähän aamuohjelmakin oli tuossa. Pikkusen tuommoista joogaharjoitusta ja saatiin päivä käyntiin. Nyt on rinkat sitten selässä vähitellen kaikilla ja tuosta vielä rintaremmi kiinni. Ja vähän juomataukoa täällä Koivikossa pidetään ja kohta jatkuu taas matka. On melko kova tämä tuuli täällä koko ajan ollut ja jatkuu kyllä ainakin huomiseen asti vähintään samanlaisena. Ja jonkun verran tuulee koko reissuajankin. Ei se mitään, niin lähdetäänhän Tarpoon. Ei olisi hirveä matka enää tonne leiripaikalle. No niin, leiri saatu pystyyn tänne toisen illan leiri. Tohtajajärven lähettyvillä ollaan. Siellä Meksikon pata porisee tuolla ja pitää hämmennellä ihan koko ajan sitä tuohon titaanikattilan palapohon ja muuten niin äkkiä. Vähän semmonen rankanpuoleinen päivä ollut tänään, sen tuo tuuli varmaan osittain tekee se. Ja viime yönä sitten nukku miten nukku, niin katsotaan nukahtaako sitä, kun saa ruuan tehtyä. 8 sitä olisi porukalla joku miitti tuossa vielä illasta. Saa nähdä, kun on niin hirviä tuo tuuli täällä, että ei tosta kalastamisesta tai kyllä tulla mitään. Että tuulee niin järjettömästi. Ennuste taisi olla 9 metriä ja puuskissa jopa 18 metriä tähän iltaan tai yöhön pahimmillaan. Ja se on kyllä semmonen, että vähän huono siinä on perhoa viskot tai uistintakaan heitelle tuossa. Ei sitä taho oikein tulla mitään. Täytyy katsoa, ei ainakaan tänä iltana pääse kalalle. Kattoo huomenna sitten. Mikä tila. Nyt vaan ootella, että saa ruokaa nassu. Mulla on tuossa hautumassa tuo ruoka. Niin. Jos sitä sitten sais vähän virtaa lisää. No niin. Saatu syötyä päivällinen. Jospa se alkaisi tuo mielialakin tosta kohta vähän paranee.
pääsin vähän laskemaan tuossa. Tuli niin nälkä ja sitten meni vähän semmoiseksi jookailuksi tuossa porukalla tuo hommeli. Että mihin kohtaan leiriyttää ja näin poispäin. Niin. Sitten sinne nälissään vähän rupesi tympäsemään erinäiset asiat. Mutta semmoista se on. Eiköhän tämä tästä taas iloksi muutu. Makialle paikalle sai teltta sitten lopulta, kun löytyi niin hyvää telttapaikka. Tuossa oli melkoista varvikkoa tuo ja semmoista hyvin epätasaista maastoa. Mutta tästä nyt sai varsin hyvä telttapaikan ja vähän se tuuli höykkyttää telttaa, mutta ei tuo pahaa ole. Eilen oli ehkä pahempi paikotelle ja oli sitten silloin kun teltta pystytyin, niin alakuussa oli pahempi, että se ehkä pikkusen on voinut rauhoittua. Ollut kyllä kiva päivä tänään ja joko 11 kilometriä kuljettu tänään, että se on aika paljon vähempi mitä mä niin monesti yksinäni kuleen. Vauhti on ollut hitaampi huomattavasti. Maasto on ollut tosi helppokulkusta, mutta silti täytyy sanoa, että aika väsynyt on kuitenkin. Toki pari huonoa yötä takana, että kotona nukkuin vähän silloin maanantai yönä ja sitten maanantaina istuttiin 13 tuntia autossa ja matkustettiin 13 tuntia ja sitten viime yönä niin en ihan hirviän hyvin saanut nukuttua niin kuin silloin alakuyöstä, että jäi lyhyeksi uneet ja sillai. Ja tuo tuulinen sää niin yllättävän paljon väsyttää. Että kun koko päivän tarpoo tuolla tuulessa, niin se kuitenkin niin tietyllä tapaa väsyttää aika paljon. Mutta se ei tuo muuten minua haittaa tuuli. Se on aika no ei ehkä miellyttävä, mutta ihan ok kulkea kuitenkin tuolla. Ja se sitten, vaikka on kohtuu lämmin keli, joku 18 astetta, niin se viilentää sitten sen verran, että ei aivas oo hiestä märkänä. Toki sitten taas kun hikkoilee ja niin se äkkiä sitten vilustuukin, mutta sillä keinoin. Kyllä minä alan nukkumaan tämä päivä alkaa olla tässä. Huomenna uudet kujet. Ei muuta kuin hyvää yötä. Huomenta. Olipahan melkoinen yö, kun paukutti tuo tuuli tää telttaa. Nyt se on rauhoittunut jonkun verran, mutta kyllä yöllä paukuttiin lujasti. Terveitä kömpiä ylös ja puuron keittoa alkaa. Mutta ihan kohtuullistihan tuli nukuttua kuitenkin. Tuntuu, että taas semmoset silmäpussit silmiölle, että voi. Ei muuta kuin uuteen päivään. Sen verran sai nukuttua, että voi sanoa. Nätti on kyllä tämä maisema tästä teltan ovesta tuon Tunturijärvelle. Tänään meillä olisi suuntana tuo Pöyrisjärven autiotupa. Mennään siihen tuvaan ympäristöön johonkin sitten majoittumaan. Olikohan joku 10 kilometriä matkaa tästä välimatkaa sinne.
Ei mikään hirvittävän pitkä pätkä oo. Taisi olla kohtuu tasaistakin, että ei oo. Ei tainnut isompia nousuja olla matkalla. Oliko pienempiäkään? No niin, puuro alkaisi olla valmista ja laitetaanhan sinne kuivattuja banaanilastuja päälle. Granoolaa 50 grammaa. No, kuivattuja omenoita ja kuivattuja kiiviä. Sillä jaksaa. Tämä on minun vakio aamupala vaelluksella. Pari pussia elovena kaurapuuroa annospussia. Nyt on ensimmäistä kertaa lisuja tuohon päälle. Hyvä. Aloitetaan taas ihan pienet sheikkailut tähän aamuun. Herätellään se keho kohta alkavaa kävelyä tähän päivään. Sitten ruvetaan vähän läiskimään itseämme. Elikkä lähde avaamaan ja läpsäytä tonne sun. Otat semmosen hyvän uunille. Lantion levy, se vähän voi olla leveämpi, mutta ei sitä ihan hirveen kapea. No niin, sitä on taas rinkka selässä ja uusi päivä. Pientä sateenuhkaa on tälle päivää tässä, niin varustautua heti sitten sillä, että jos vähän vettä riipasee ja niin käännetäänpäs näin päin tuulen alapuolelle. Pieni sateen mahdollisuus on tässä ja viileämpi päivä on kyllä tänään kuin eilen, että joutuu olla ihan takki päällä. No, millä mieli isännät lähtee uuteen päivään? Aina yhtä iloisena. Voima olkoon kanssa. Voima olkoon kanssa. Ja sehän on. Sehän on. Aina on se oltava. Nyt mä oon kyllä vähillä Hyvältä näyttää. pöyhinyt vähän ja kaikkea. Joo. Mites Maijaa nukutti? No kuule, alkuyö meni silleen niinku normaalisti jos pikkusen pyöriskellessä, mut sitten vessareissun jälkeen tuli unta niin, että näin ihan kauheasti unia ja en herännyt ensimmäiseen herätykseen. Joo. Että en ole varmaan näin hyvin nukkunut kuitenkaan lopulta. Kyllä. Vaikka tuuli se pakki ja Niin. kiitos. Tämä se on mukavaa tällä polutonta maastoa tarpoon menemään. Vaikka just tällä hetkellä onkin vähän tämmöistä korkeampaa varvikkoa mätästä, mutta on tämä vapauttava tunne täällä kulkea. Ei tarvi noita mönkkärireittejä pitkin tulla tallustella. Se on nyt päästy siihen. Niin. Joo, kiitos. Ja ennen kaikkea. Jerstivaara on siinä. 630 metriä korkealle kohoaa huippu. Mahdollisesti tuossa loppuviikosta käydään tuolla laellakin sitten huiputtamassa se.
Hyvän näköistä se Vajaa 50 kiloa. Ei kai tuossa nyt niin vähän on. Joo niin, lounastaako vietetty tällä Harjanteella ja meikäläinen otti pikku unetkin tuossa makualustalla. Nyt lähdetään jatkaa. Satoo tuossa vetteen jonkun verran, niin kerkes kastua housut ja takki jonkun verran. Niin ei sitten tauon aikaan kuivahtanut. 3 kilometriä on tuonne Tuvalle matkaa ja Tuvaa ympäristöön sitten leiryyteen. Lähdetään Talsiin. Niin tossa paikka, mutta tästä pääsee. Mä en oo yhtä laaja vielä. Nyt se on kyllä korkeakiistettynä hyvissä. Varmaan tunnin verran ootella, että kaikki on Piparkakkusieni esiintyy ainoastaan napapiirin pohjoispuolella. Parit poronkallot löytyi sieltä. Ootteko te sisarruksia? Kauan kaivattu. Kauan kaivattu. Joo, hetki sitten tultiin tähän Pöyrisjärven autiotuvan seutuun päästiin ja laitettiin teltat tuohon pystyyn jo ja vähän lähi katsoa, että jos pikkusen pääsis tässä kalalle, mutta aika kova on tämä tuuli, että saa nähdä. Voi jäädä kalastukset aika vähin. Tuo Pöyrisjärvi on niin matala tuosta Tuvaeesta, että ei siitä ainakaan pysty mitään kalastamaan. Tässä lähdetään käveleen pohjoiseen päin sitten tosta jonkun verran. Ja katsotaan. No joo, telta saanut pystyyn ja päivälliseksi Italian pataan, että sä keittelen sitä. Italian pata ja kuivattu jauhelihan sekka. Ja vähän kävi koittaa tuossa, että jos kalalle lähtis, mutta tuulee niin järjettömästi, että ei siitä kyllä tule yhtään mitään tuossa. Ja sitten kun ne on aika soisia ja heinäsiä noi rannat tossa, niin ei sitä pysty kyllä nakkelemaan ihan yhtään. Varsinkin nyt kun tuulee niin kamalasti. Pitäisi sitten lähteä kauemmas tuosta pohjoisen tätä Pöyrisjärven rantaa ja siellä olisi sitten vähän syvempää, mutta katsotaan jaksaako lähteä tälle iltaan sitten näin kävellä. Pitäisi varmaan ainakin kilometri vähintään kävellä tonne ja vähän tuhunnunen tuo keli, että voi olla, että tyhjien saa pyytämättäkin. No nyt tässä kokkailla tää ruoka ja syödä ja kattoo mille sitä alakasi sitten tässä illan päässä. Kello on jo vielä ei taida 5:00 olla. Teltaovesta näkyy Puoltsatin hiekkaharjut ja Termisvaara tunturi siellä takana. Ihan hienon näköinen maisema on kyllä, vaikka onkin vähän tämmönen tuhnunen keli, mutta auringon laskuaikaa voi olla, että aurinkoisella säällä ylipäätään, niin voi olla ihan timanttisen näköiset maisemat.
Sitä olisi yö Pöyrisjärvellä takana ja mullahan kävi tässä sillä, että minä oon nyt tunnin heti aamusta jo muita perässä, kun mulla tuo puhelin heittää ajan tuohon Norja-aikaa. Ja se näyttää, että kello olisi niinku 7.20, kun se on oikeastaan 8.20 ja 9.30 pitäisi olla rinkaat valmiina. Ei ole kuin tunti aikaa, mutta eiköhän tästä selviä. Laittaa vähän vauhtia. Äkkiä keitelle puuro tuosta ja sitä rataa. No niin, taas olisi uusi leiri. Jerstinrovajärvi, tämä on tässä Jerstinvaara kuppeissa. Niin tähän laitettiin leiriä päivällisen tekoon. Sitten katso, tuosta aika hirvittävä tuuli on taas, mutta sen pitäisi kaiketi rauhoittua iltaa kohden, niin
tässä olisi mahdollisuus päästä kalalle ensimmäisen kerran sitten tällä reissulla, ettei aivan turhaa edes kantanut noita kaluja mukana, niin kokkele, jos sitä pääsis vähän heittelee. Ja vaikka jotakin saiskin sitten. Tällä hetkellä on melkoinen tuuli ja aivan vaahtopäätä lyö tuo järvi tuossa. Pieni järvi. Kyllä sieltä tietenkin tuota eteläpäästä pääsee heittelemään. Nyttenkin kun etelästä suoraan tuuleen. Sen kun antaa mennä. Ihan hyvät maisemat on taas tästä teltaovelta, kun Hierstivaara tunturi näkyy siinä. Onhan täällä vaan aika nättiä, ei pääse mihinkään, ei kerta kaikki. Otin kalavehkeet matkaan teltalta ja lähdin tuosta järvestä poispäin, kiipesin tuohon harjanteen päälle tuohon noin. Kuvailin tuossa jonkin aikaa ja kattelin. On niin nätin näköistä, että ei meinas malttaa lähteä tuolta alas tuonne rantaan. Tohon voisi istua pitkäksikin aikaa. On kyllä, on kerta kaikkiaan hienon näköistä. Tää Pöyrisjärven erämaa on kyllä maastoltaan semmoista, että tänne voisi ihan hyvin tulla niinku lasten kanssakin. Että ainoa mikä täällä tietenkin on, että tuulelta ei saa suojaa eikä sateelta sitten. Tai lähinnä nyt tuulelta, niin ei oo oikein suojaa missään. Että sitten se pitäisi lyödä teltta pystyyn johonkin. Ja no sehän täällä on hyvä, että sen voi tehdä sitten mihin vain. Mutta nyt mä kävelen tohon rantaan ja menen kalalle vähäksi aikaa. Aivan tajuttoman siisti niemenkärki löytyi täältä. Täällä olisi komia telttapaikkaa. Ois vain heilahtaa vähän kamera. On pikkusen komia telttapaikka täällä kuule niemenkäreissä. Voi vitsi, että olisi makia tänne tulla telttaille tuohon johonkin telttaan pystyy. Nyt ne on tuolla. Minun teltta näkyy tuolla Virvelin pään takana, niin vaalia teltta tuolla kaukana. Joo. Tässä on niin matala, ettei tuko partahaukia.
tyylikäs. Sisustuselementti telta Niin. veteeseen. Leena löysi kalloja ja laittoi siihen joulua. Hyvää huomenta. Se on perjantai-aamu ja monesko tää nyt sitten, onko tää niinku 4. aamu? Tiistai, keskiviikko, torstai, 4. aamu, joo. Kyllä. Vähän miedompaa tuulta, mitä on tähän asti ollut ja aurinko tuolta paistelee. Vastoin sääennusteita, että ei haittaa kyllä yhtään. Meni tuossa jonkun aikaa telttaa kuivata, sitä yhdellä on satanut jonkun verran vettä. Kuivailin teltaa sisäpuolelta ja ulkopuolelta. Saa tuuli ja aurinkosta kuivatella lopun, niin ei tuu turhaa vettä sitten kannettavaksi. Nyt on tuossa puurovesi kiehumassa ja kahvivesi. Vakio aamupola, kaurapuuro ja höysteet päälle. Sitten tuossa tunnin päästä vähän reiluun niin aamujumpat. Laura vetää taas. Sillä lailla. On kyllä mukava olla täällä ollut. Viime yönä paleilin. Käytännössä koko yön mulla oli kylmä täällä. Ei oo varmaan ollut niinku mikään hirveän kylmä oikeasti yöllä, mutta varmaan sen verran hiestä nihkiä ihoa. Sitten vähän kylmä pääsi tulemaan ja mulla ei ollut nytten, olikohan eka vai toka yö. Itse asiassa toka yö oli nyt, että mulla ei ollut tuo makupussi lakana käytössä. Ja se kuitenkin jonkun verran antais lisää lämpöä ja mä en sitä laittanut eilen, kun se oli vähän kostia, niin en viittinyt sinne mennä. Nyt mä veisin tonne puuhun uimaan, jos sais se kosteus siitä pois. Eilen en sitä tuulettanut sitten oikeastaan, kun pikkusen käsissä vain, kun ei ollut oikein mitään paikkaa mihin ripustaisi järkevästi. Mutta minäpä syön puuron tuosta pois. Ruveta sitten hissuksin pakkailemaan rinkkaa ja purkaa telttaa. Ei muuta kuin uuteen päivään. Mites Hetalla on vaellus mennyt? Siis mullahan on tää mennyt niinku tosi kivasti, että mä oon hirveän niinku viihtynyt täällä. Varsinkin ihmiset on tosi mukavia ja toi Joni nyt on myös täällä. Joni on mikä on? Sä oot täällä. Niin. Eihän täällä voi kuvittua. Ei tällä voi kuvittaa. Mukavaa olla. Ei kyllä nyt ei mennä suunnalla, nyt menemme Puorastariin tien pitkin. Söimme äsken tuossa lounaa ja nyt lähdetään kiipeämään tonne Jerstivaaran päälle. Niin, käydään se huiputtamassa. Sieltä löytyy Struven ketju kolmiomittauspisteen. Tässä on semmonen 200 metriä nousua tuonne vertikaalia. Niin katsotaan minkä verran menee. Matkaa on vajaa 3 kilometriä suuntaansa. No niin, ihan justiin tullaan tuohon Jerstivaaran huipulle. Siellä onkin vähän muutakin väkeä ja muutama koira näyttää olevan. Ei oo pitkästi enää. Siinä on Tunturin laki ja Struven ketjun mittauspiste.
keskenämme. Näin. No niin, nyt on Jerstivaaran huipulla käyty. 630 metriä merenpinnan yläpuolelle. Tuossa takana on tuo Struven-ketjun tötterö. Jonkun verran tuulee täällä, mutta jonkun verran myös näkee, että ihan sievät on maisemat. Kyllä. Nyt lähdetään suuntaamaan alaspäin tästä ja sitten on vielä alas, kun mennään se 3 kilometriä, niin sitten on vielä 4 kilometriä leiriin matkaa. Että on vielä päivää jäljellä. Tuossa tunturille ja alas ja nyt laitoin ensimmäiset rakkolaastarit pottuvarpaiset. Toisessa oli jo pieni rakko ja toisekin on tulossa aika kipeät varpaat, että vähän vaikuttaa kävelyyn, mutta ei radikaalisti. Nyt lähdetään sitten semmonen vajaa 3 kilometrin siirtymä tästä leiriin kävelemään. Ja viimeinen ilta. Mites Topiaksella on reissu mennyt? Ihan hyvin. Oot viihtynyt? Joo. Kyllä. Joo, mukavaa on ollut kyllä 4 päivää, mitä täällä on kohta oltu. Välillä mukavaa, välillä vähän vähemmän mukavaa, mutta se vähemmän mukavakin yleensä kuuluu asiaan. Niin, se kuuluu vaelluksessa asiaan. Kyllä. Vaikka on satanutkin, niin kelit on ollut ainakin omasta mielestä ihan hyvä. Ei niin kovasti ole satanut. No niin, kilometri olisi vielä viimeiseen leiriin tosta. Toivottavasti sieltä löytyy, näiltä pikkulammilta ei löytynyt telttapaikkoja. Katsotaan, sillä olisi Isojärvi, niin tiedä vaikka kalallekin pääsisi, nyt on tuuli rauhoittunut sen verran. Mites Katriinin vaellus mennyt? Oikein mukavasti on mennyt. Joo. Kaunit on maisemat ja Kyllä. seura on loistava. No niin. Joo, on ollut kyllä tosi hienot maisemat täällä. Erilaista, mutta silti tosi hienoa. Ihana päästä vielä tänne tunturin päälle sieltä vähän katsella. Niin kyllä, sieltä näkyy koko alue missä on käyty. Niin siellä on oli kyllä mukava käydä silleen. Oli kuitenkin helppo sinne kävellä ylös ja myös alas. Ei ollut kovin hankala nousu. No miten on Leenan vaellus mennyt? Leenan vaellus on mennyt oikein mainiosti. Oli eilen varsinkin hieno päivä, siellä puolisat harjulla ja oli aika makea tuo viime yön leiripaikka. Se oli kyllä viime yön leiripaikka ehkä kaikkein makein, mutta ei huonoja muutkaan ollut. Ei. Ja Puolsatti oli kyllä komia, vaikka mä en käynytkään ihan niin pitkälle. Ja toi tunturin huiputus tänään tossa. Se oli kyllä helppo huiputus. Siellä oli hieno paikka muutenkin. No niin, siinä olisi viimeisen illan leiri pystyssä tuommoisella keskinätillä tunturimaisemalla. Muutama tunturikoivu siinä on eessä vähän maisemaa häiritsemässä, mutta on ihan viimeisen päälle tämäkin leiripaikka. Joo, jalat on melko kipeät kyllä nyt. En tiedä johtuuko se noista jäykkäpohjaisista kengistä mikä on vai mistä johtuu. Mä en näillä parivaellusta tehnyt kuitenkin. En muista, että olisi aikaisemmin ollut näin kipeät jalat koskaan ja meillä on päivämatkakin kuitenkin ollut maks 12 kilometriä. Niin ei mitenkään kauhean pitkiä päivämatkoja, silti on jalat kyllä niin aivan tohojana. Huomiselle tästä jää semmonen 3 kilometriä sitten enää, että aamupalan jälkeen vaan sitten pikamarssi tuohon autolle. Meksikon pataa päivälliseksi niin kuin kaikkina muinakin iltoina on tainnut olla. Hyvä ja helppo vaellusruoka.
vaelluksesta Viiliksi, että minkälainen Oulun vaellus sinulla? Oikein hyvä kouluvaellus ja oikeastaan ylittänyt kaikki odotukset. Kyllä. Välillä keli oli kovaa ja meininki kovaa, mutta tänäänkin oli erittäin hieno päivä joka suhteessa. Kyllä, joo. Mikä on ollut mieleenpainuvi juttu tai paikka täällä? No se Pöyrisjärven se hiekkatörmä, missä... Niin se puolsatti. Ei vaan se ihan se Pöyrisjärven Niin, se autiotuva aivan, kyllä. se ympäristö. Joo, se oli kyllä hieno. Harju laskee suoraan Niin kyllä joo, se oli kyllä hieno Harju paikka. laskee suoraan järveen, ne oli Joo. kyllä... Vähän jäi harmittaa, että itse meni sinne toiselle puolelle leiriin, mutta... Niin paitsi aamulla ei harmittanut. Niin aamulla ei harmittanut, kun ei tarvitse kahlata yli siitä. Kyllä. Ja oli vessa oikealla puolella. Niin. Puolensa ja puolensa. No niin, mitkä ne Samin fiilikset vaelluksesta, kun ollaan viimeiseen iltaan päästy. No huippuhienot fiilikset on kyllä. Onhan tää mahtava reissu kaikin puolin. Upeat maisemat ja taivas korkealla ja katto korkealla niin sanotusti. Niin. Aivan mahtava reissu. Kyllä. Mikä on ollut mieleenpainuvin paikka täällä? No mulla itselle oli tuo Buolsatin harju. Me käytiin siellä ihan perällä pyörähtämässä, niin se on kyllä semmonen paikka, että siellä kannattaa ehdottomasti käydä. Se on vähän niin kuin Hobbitti-laaksossa kävelissä. Se oli kyllä hieno paikka, vaikka itse en päässä asti käynytkään, mutta se oli kyllä todella makea paikka. Samilta tulee kans video Sapeliuksen seikkailut kanavalle, niin Joo. käykää hän katsomassa ja ottakaa kanavaa tilaukseen kanssa. Niin Joo. katsotaan kummalta tulee ensin, mutta joka tapauksessa molemmilta tulee videot reissusta. Pikkusen eri paikoissa käytiin onneksi. Niin kyllä ihan joo, ja ihan eri samalla. paikoista vähän kuvattiin Niin niin jo, eri joo, lailla. kyllä. Ne on kuitenkin vaikka samalta reissulta kuvan, niin ne on kuitenkin kaksi ihan erilaista tarinaa sitten. Niin Kyllä, kyllä. semmoinen. Nyt on viimeinen ilta tässä käsillä. Mutta nyt alkaa jo vähän niin kuin eroahdistus hiipimään, että Niin. totuus valkenee ja kotiinpaluu edessä, niin kyynel kohta silmät. Niin kyllä, joo, mutta silti niin nyt vaikka niin 4 vuorokautta on tässä oltu vai pikkusen rapia, niin ihan hyvä reissu on kerännyt kuitenkin jo tekemään tässä sillä lailla. No kyllä, kyllä Että niin kuin perusvaelluksen kaikki tunteet, mitä löytyy, Niin, kaiken kyllä. näköistä on koettu. Että jos vaikka omilla reissulla on niin pitkästi toista 100 kilometriäkin vetänyt, niin ei nyt ihan näin nopeisia, mutta melkein niin kuitenkin yli 80 näillä ajoin, mutta ihan mukava ollut silti nyt niin tämän mittainenkin. Oli mukava, että tehtiin tämmöisiä rinkattomia retkiä tyyliin. Siinä tuli äkkiä vettyä niin kuin pelkästään päivän aikana tosi paljon sitten. Niin kyllä, joo, se puolisatin harjulla käytiin ilman rinkkoja ja sitten tuossa Jerstivaaralla tänään sitten käytiin, niin ne oli kyllä ihan mukavia. Kyllä. Käydään Vililtäkin kysymässä viiliksi ja vaelluksesta. Vili on meidän vaelluksen johtajana toiminnalla. Minkälainen ollut viilis vaelluksen johtajana? No, en mä nyt tiedä, aika iso homma tässä nyt on ollut. Ja tästä nyt on ihan kohtuudella kuitenkin selvitty, mutta toivon, että kaikki on päässyt nauttimaan koko retkestä jollain tavalla. Ja... Ootko ite ehtinyt nauttia ollenkaan? No kyllä, aina sitten kun ollaan oltu jossain tauolla tai leireissä, niin päässyt vähän fiilistelemään sitten, mutta joo. Muuten se on. Mikä on ollut sinulla mieleenpainuvi juttu tällä tai kohde täällä? Joo, no tuo oli hyvä paikka tuo Pöyrisjärven autiotupa ja sitten tosiaan tuo tämän päivän Jerstivaara reissu, että siinä oli kyllä hyvä reissu sillä käy huiputtamassa. Niin on kyllä. Joo, leiripaikat on ollut tosi hienoja jokainen niin missä on oltu. Niin joo, ne on osunut onneksi. Tämäkin niin tosi nätti kyllä Jep. leiripaikka. Tuolla näkyy tuo tunturi taustalla. Kyllä. No mites Teemu, saako Teemulta kommentteja vaelluksesta, että miten vaellus on mennyt? Noin niinku, vaikka omalta osalta, että minkälaisin viiliksin? No ei, hyvinhän tää on, että saatu vaihtelevaa peräkoomista säätä ja niin, kyllä. että on satanut ja paistanut ja tuulen kanssa on saatu hyvin nyt touhuta, että se on tässä ollut. Joo, joka päivä. Nyt on ensimmäinen päivä, kun ei oikeastaan tuule, niin... Joo, niinpä. Joo, vaihtunut säätyy. Mites mikä on ollut mieleenpainuvi paikka tai kokemus täällä itsellä? No kyllä se Puoltsatin hiekkaharjoittaa.
ne nyt sitten onkaan. Niin Joo, kyllä. Ne oli kyllä hieno. Hienot. Ja sitten tietenkin se Pöyrisjärvi ja ne korkeat hiekka, se ranta, kun se nousee sinne, niin on se aika sellainen niin suomalaisittain kyllä aika käsittämätön. Kyllä, on se ihan käsittämättömän hieno. Poikkeuksellinen paikka. Niin. Ei noita paljon ole. Kyllä. No, melkein joka ilta on ollut kyllä aivan huikeat nämä leiripaikatkin kyllä. Ei ole ollut valittamista. Niin, millä viiliksi oot vaelluksella ollut? Ja... Kuvaako se nyt jo? Joo, kuva. Pitääkö mun katsoa tonne? Miten haluat? Moi! Vähän on tämmönen reissussa rähjääntynyt olo, mutta onnellinen. Kyllä mä oon vähän semmonen diesel, että tuntuu, että nyt vasta niin kuin lähti vauhtiin. Nyt lähti vasta vauhtiin, niin kyllä. Sellainen, että no nytkö tää loppuu, kun nyt mä vasta niin kuin oikeasti sain tästä kiinni. Kyllä. Ja monesti se on itselläkin, että 2-3 ensimmäistä päivää menee vähän sillä niin jookaillessa ja sitten vasta pääsisi vauhtiin. Niin ja sitten kun ei ole niin montaa tämmöistä pitkää rinkkavailusta tehnyt ja nyt oli vielä tuo kaverin rinkka lainassa, niin oli senkaan oli niin säätöjä, että se tuntui ihan paskalta se rinkka siihen ne ekat päivät, niin sitten se maku meni siinä. Niin, nyt kun löysi sen, että no nythän tää tuntuu, niin nyt on sillä no niin, jalka Joo, nousee. se on nyt, jos ei niinku välineet toimi tai tuntuu pahalta, niin sitten äkkiä syö sitten vaellusintoa. Niin sitä, että mikä sulla on mielenpainuvin paikka tai kokemus teille, missä on käyty? No ehkä semmoinen niinku erikoisin, tai mitä mä en ehkä odottanut näkeväni, niin ne Pöyrisjärven ne hiekkasärkät niin, mitkä siellä. oli siinä tuvan lähellä. Niin, kyllä joo. Joo, sitä en itsekään, niin en muista, että onko nähnyt kuvia koskaan, mutta se oli niin todella hieno. Ja sitten varsinkin mikä nousi järven rannasta, se pystyi suoraan melkein se reuna, niin se oli kyllä siistiä. Joo, hämmentävää jotenkin. Emme niinku oottanut, että mä näen Suomen Lapissa tollaista. Niin, kyllä. Joo. Minkälainen on ollut sinun vaellus? No tää on ollut mun eka vaellus. Okay. Ja sitten niin täällä on niin älyttömän kaunista. Että kyllä. Onhan tää ollut ihan tosi hienoa. Ja vähän sama kuin Laurolla, että miten nämä päivät on mennyt niin nopeasti, että nyt niin kuin alkaa mennä loppua kohti. Niin, kyllä. Et itseä niin kuin jännitti vähän, että kun tuli lainavehkeelle ja ei ole kokeillut niitä, että miten menee, mutta... Joo, se on aina pikku riski, mutta niin, kyllä, joo. Kyllä. Mikä se on ollut mielenpainuvin paikka tai kokemus? No kyllä se oli, kun eilen mentiin sinne... Puolistotiharjulle. No varmaan just, missä oli niitä hiekkajuttuja. Sitten sieltä näki niin pitkään. Niin, kyllä, joo. Joo, mäkään en ole ikinä käynyt täällä, niin tää on niin siis todella hieno paikka ollut kaikkineen, se tää Pöyrisjärvi. Joo, siis mä tykkään niin järvimaisemasta, niin sitähän niin, tää on ollut kyllä, sitä on niin koko ajan, niin, joo. Sit, kun pääsee korkealle ja näkee ne järvet, niin se on niin sellaista. Kyllä, joo. Kyllä. Tosi hyvin on kyllä, niin kuin, oot vetänyt siihen, että ensimmäinen vaellus. Niin siitä se lähtee. Tästä se lähtee. Niin, kyllä. Ja se, että kun jää semmoinen positiivinen mieli niin varusteista ja muista, niin se on paljon mukavampi lähteä niin seuraavan kerran. Kyllä. Että jotain pientä hienosäätöä. Niin, kyllä. Yllättävän hyvin on kyllä. Joo. Miten on sinun vaellus mennyt? Mikä on ollut parasta? No, parasta oli telttapaikat on ollut niin kuin ihan tosi mahtavia. Että Pöyrisjärvellä siis sain teltan sinne semmoiselle korkealle ihan nummelta, semmoiselle kalliolle ja sieltä näki suoraan järvelle ja tuntui, että tämä on suorastaan meri, että siellä on joku Norja toisella rannalla. Tai se oli ihan mielettömän hieno se telttapaikka. Se oli kyllä hieno sitä alhaaltakin päin katsoa, kun se oli teltta. Illalla kun syttyi valot telttoihin, niin se oli siistin näköinen. Ja sitten itsekin näki sitten seuraavana. Ja sekin oli aika hauska. Mä tuun varmaan ikuisesti muistaan sen, että sitten kun me tultiin sinne tuvalle, siihen iltapalaveriin, niin piti niinku kahlata oikeesti. Niin joo, kyllä. Housut pois ja sitten kahlata ja taas takaisin ja taas aamulla. Se oli kyllä... Raikas herätys aamulla. Niin aika semmoinen ikimuistoinen. Mutta onhan tää... Sitä täällä kulkee ja miettii, että kuinka hieno tämä meidän Suomi on ja kuinka erilaisia paikkoja. Ja niin, mukana rinkassa on kaikki ja sillä pärjää mitä on mukana. Että on 1 lusikka ja 1 kattila ja
Se on jotenkin ihan parasta. Niin, kyllä. Yllättävän vähällä tulee toi. Niin, koti on mukana. Niin. Kyllä. On mennyt kyllä tosi. No niin, Hyvä reissu on ollut. On ollut hyvä reissu. On. Se olisi meille tullut tämä Pöyrisjärven erämaavaellus viimeiseen iltaan ja se osa on jo nukkumassa ja vähitellen itsekin kömpiä tuonne telttaan. Ollut kyllä tosi mukava vaellus tähän asti. Ja Pöyrisjärven se autioituvan seutu, siinä se komea dyyni tai harjumuodostelma mikä on. Ja siinä sitten teltalta kun avautui tuonne Puoltsatille ja Termisvaaralle päin tuo maisema teltaovesta, niin se on kyllä yksi hienompia paikkoja. Sitten myös se viime yön leiri sinne Jerstivaaran reunamilla oli kyllä todella upealla paikalla. Telta ovesta avautui sinne Jerstivaaralle näkymät. Ja tänään sitten käytiin huiputtamassa siinä Jerstivaara. Se oli kyllä mahtava kokemus, helppo. Ilman rinkkoja me sinne kiivettiin, mutta oli kyllä helppo nousta sinne, että ei ollut mikään kauhean jyrkkä se rinne. Ja siellä käytiin katsomaan sellaisen Struven-ketjun mittauspiste. Ja siellä olikin sitten hetki mukava viettää ja katsella pitkälle tonne Pöyrisjärvelle ja sitten tonne eteläänkin päin 10 kilometriä näkyy sinne silmän kantamattomiin. Nyt tultiin sitten tähän Jerstivaaran toiselle puolelle viimeiseksi yöksi ja tästä on parkkipaikalle enää semmonen 3 kilometriä matkaa. Huomenta. Se olisi viimeinen aamu täällä Pöyrisjärven erämaavaellukselle. Puurovesi on tuolla kiehumassa ja sen jälkeen aika nopea lähtö tästä sitten 9 lähdetään autolle. Vaellus sitten päättyy tuohon 3 kilometrin päähän Näkkälän parkkipaikalle, missä meillä on autot oottamassa. Viime yönä vähän revontulia tuossa katteltiin ja kuvailtiin ne, ketkä kuvaili. Oli kyllä ihan hienon näköisiä ja silmälle ne ei näytä yhtään niin hienolle, mitä sitten kun ottaa kuvan, niin kamerat, jos pikkusen vihreitä näkyy tuossa taivaanrannassa silmällä ja sitten kun otat kameralla, niin sillä on kyllä kaiken näköisiä eri sävyjä, niin on mahtavan näköistä. Aika raikas yö on ollut, että ei ole montaa lämpöastetta ollut viime yön. Mullakin oli kaikki vaatteet päällä mitä oli. Silti meinas vähän viileä käydä jossain vaiheessa tossa. Vielä viimeiset kahvit tunturimaisemissa muutamaan kuukauteen. Saa nähdä milloin pääsee seuraavan kerran. Jospa talvella sitten hiihtee. Joo, täällä oli katajapuskat ihan kuurassa, että nollassa on käynyt lämpötila yön aikana tossa. Ja kyllä aamullakin kun heräsi tossa, niin kuuraa tuli, tai ei kuura, kun hengitys höyrysi aivan. Ja telttaa kuivatessa, niin vettä tuli kyllä aika huolella rätistä kun puristi pois. Sitten vielä kun pakkasi teltan tuonne pakettiin, niin huomasi, että on märkä ja aika painava. Ei haittaa onneksi nyt, kun enää ei tarvitse pystyttää sitä ennen kuin sitten kotona kuivumaan laittaa. Kyllä. Se on mukava, että syyskelit vihdoin tulee sitten tännekin. Lähtiessä oli 18 astetta lämmintä silloin maanantai-tiistaina. Tuuli sitten jonkun verran, mutta nyt ollaan aika lähellä nollaa. Niin nyt alkaa olla ne oikeat syyskelit. Ollut kyllä ilmasto aika sekaa sitten. Syyskuussa ei kyllä kuuluisi olla ihan 18 astetta lämmintä. Hyvä, että tulee syksy sitten lämpötilojenkin puolesta. Tämähän on mulle ensimmäinen kerta, kun mä vaellan
tämmöisellä isolla porukalla. Aikaisemmin mitä on vaeltanut, niin yksin ja sitten ainoastaan yhden kaverin kanssa kahdestaan. Niin nyt meitä oli täällä 15 oli alkujaan täällä. Yksi jouduttiin tosiaan evakuoimaan tuosta matkalta, mutta ensimmäinen kerta näin isolla porukalla on ollut todella opettavainen kokemus siltäkin kantilta itselle. Kun on tottunut yksin kulkemaan, niin etenkin se vauhdin säätäminen sitten sillä, että se on sopiva koko porukalle. Sitä on joutunut vähän opettelemaan, vaikkei mielestä mitenkään hirveän kovaa kulje, mutta aina sitten kun on useampi siinä porukassa, niin jokainen vähän omaan tahtiin kulkee. Joku jää nuuskimaan jotakin sammalta sinne tai milloin joku säätää rinkkaa tai ottaa vettä hörppöön, niin se sitten äkkiä sitten venähtää pitkäksi se väli siinä. Silloin. Mutta kyllä se loppuviikkoon kohdin rupesi sitten itselläkin vauhti pysymään niin kohtuullisena muihin näin. Ei niin kasva välimatkat isoksi. Ja oppimassahan me täällä ollaankin kaikki. Erilaisia asioita. Kiitoksia kaikille videon katsojille ja kanavan tilaajille. Mikäli et ole vielä kanavan tilaaja, niin harkitsepa, että pistäisit kanavan tilaukseen. Jätä videon kommenttia ja peukkua, mikäli tykkäsit tästä videosta. Kiitoksia vielä kerran ja näkemiin.